Olen Uula Nilessara, yrittäjä Saariselältä. Yritys on Reiners Travels Oy. Meillä on porosafareita, moottorikelkkasafareita, ravintolatoimintaa, matkamuistomyyntiä ja ravintolamyyntiä ja muuta tarvikkeita. Vaikkakin hyvin varovasti ja pienesti lähdettiin liikkeelle, kyllä oli mulla selkeä halu tälle alalle ja alkaa yrittäjäksi. Vaikeimmat hetket oli yrittäjänä tietysti rahojen riittävyys, että kassa kestää myöskin sen toiminnan pyörittämisen siinä samalla, kun näitä isoja investointeja tehdään. Ja sitten kun matkailu lähti oikeasti vetämään isosti ja koko ajan kasvettiin kovaa vauhtia, että resurssit pysyy mukana ja pystytään vastata siihen kovaan kysyntään. Ainahan yrittäjä joutuu miettimään omaa tekemistä ja yrityksen tulevaisuuttakin, mutta ei ikinä ollut semmoista, että tämä ei toimi. Meidän yrityksen käännekohta oli sen oman matkailupalvelualueen rakentaminen, kehittäminen ja todella kovan luokan matkailuyritysten ja yrittäjien yhteistyö. Saatiin heidät vakuuttuneeksi siitä, että me osataan tämä meidän juttu ja meidän tuotteet on hyviä ja meihin voidaan luottaa ja me toimitaan ammattimaisesti. Suurin saavutus on se, että me ollaan alan suurin Suomessa. Ollaan pienestä aloittelevasta yrityksestä kasvettu tämän alan isoksi ammattimaiseksi toimijaksi. Tämä tunnustus tuntuu todella mahtavalta ja hienolta. En olisi uskonut, että olisin saanut tämmöistä palkintoa ja vetää nöyräksi ja olen kyllä tosi kiitollinen ja otettu. Mutta samalla pysäyttää sitten miettimään, että paljon on tehty kuitenkin asioita sitten oikein ja muut ihmiset ja muut organisaatiot on nähnyt tämän pitkän työn, mitä tässä on saatu aikaiseksi. Rise Event on tärkeä nuorille alkaville yrittäjille ja kasvuyrityksille. Löytää niitä yhteistyökumppaneita, verkostoitumista, millä pystyy sitä kasvua tekemään ja kehittää yritystä. Meidät on pitänyt liikkeessä se, että tykätään olla yrittäjiä, tykätään tehdä tätä työtä, mitä me tehdään. Tässä on hienoja ihmisiä ympärillä tekemässä tätä meidän yhteistä juttua. Muista aina luottaa siihen omaan osaamiseen ja tekemiseen. Ja jos ei uskalla yrittää, niin mitään ei voi saada.